ja se on morjesta. Tervetuloa Haapäkin YouTube-kanavalle. Täällä on monenlaista materiaalia laidasta laitaa ja mä kyselin yhdellä videolla vähän videoaiheita teiltä ja moni ehdotti, että kuljetuspussista voisi tehdä esittelyvideon ja nyt on tässä tämmöinen sopivan lämmin kesäehtoa ja kilpa-autokan ei ole laitettu vielä sinne kyytiin, niin käydään vähän katsomassa, miltä toi vehje näyttää lähempää. Juu, Volvohan tää sitten tosiaan on ja korimalli on Lahti 32. Tää on 82 vuosimallia, eli ikää sillä alkaa olla jo kyllä kohtuullisen runsaasti. Tää on katsastettu kuorma-autoksi ja tätä on lyhennetty jonkun verran tuolta perästä, koska näille kuorma-autoille on se 12 metrin maksimimitta annettu, niin tää on lyhennetty juurikin 12 metriseksi. Mä en ihan tarkkaan näistä nykysäännöksistä tiedä, että millain jos olisi joku pisempi pussi, niin onko ainoa vaihtoehto se, että on linja-autoksi katsastettu ja pitää olla linja-autokortti, vai mitä olisi mahdollisuuksia pisempään pussiin, mutta kyllä tälläkin nyt toimeen tultu on. Tämähän on meidän niin kuin liikkuva mainosvaunu, niin kuin näkyy, että siinä on yhteistyökumppanit hyvin esillä ja tällä liikutaan paljon tien päällä, niin he saa sitä kautta hyvää näkyvyyttä ja tällä puolella bussia, niin yhteistyökumppaneiden sijoittelu on tehty tahallansa tähän etunurkkaan ja tuohon yläosioon, koska tuosta alhaalta aukeaa noin luukut ja kilpailuissa on aina teltta juurikin tuosta SK-kaivimen ja Levorannan logosta sitten eteenpäin, niin muut jää sinne taakse piiloon tai muuten jäisivät, niin ne on kaikki laitettu tuohon sillä, että kilpailupaikalla oletettavasti, kun täältä yleisö tämmöisestä kulmasta saapuu, niin he näkee kaikki tukijat ja raaka teippi tän silloin vuorenpäivät sitten reirut, niin teippasta on kokonaan yli teipattu tää auto. Ja täällä myöskin takana on, jonohan on aina perässä, kun täällä liikkuu tuossa isolla tiellä, niin täällä on myöskin kaikki tukijoiden logot ja sitten Fiestan kuva siellä. Tällä puolella onkin vähän isommalla sitten noi tukijat tuolla kyljissä, niin saa erittäin hyvää näkyvyyttä siitä ja mielestäni tämä on tyylikkään näköinen kokonaisuus, vaikka kyseessä on näinkin iäkäs auto. Yksi asia, mikä puolsi aikoinaan tätä linja-auton ostoa aika paljon, on tietystikin se, että tähän mahtuu porukkaa kyytiin paljon, siihen mahtuu tavaraa paljon, sinne saadaan autokyytiin. Ja sitten yksi asia on myöskin se, että tämmöisiä vanhojen linja-autojen hinnat, niin nehän on ihan täysin toista maata, kun jos mietitään, että olisi joku sen vuoden vanha iso sprinteri tai joku, niin ei semmoista taida 30-40 000 kasosta vielä saada, että nämä on kohtuullisen edullisiakin, josko näissä omat murheensa ja vaivansakin sitten, no kyllä tämänkin runkoja vähän joskus hitsattu on ja näin poispäin, mutta toimeen on tultu ja liikkuu ja pelaa hyvin ja on ollut erittäin luotettava ja varma peli tähän saakka, niin ei siinä mitään. Vedetään luukut auki ja katsotaan, mitä sisällä on. No niin, nyt olisi maha aukastu ja päästään kattoo vähän, mitä tänne kuuluu kalustoon. Ja tätähän ei ole millään lailla niin kuin siivottu ja puunattu tätä kuvausta varten, vaan tämä on enemmänkin tämmöisessä kilpailukunnossa. Tässä on tämmönen ulostuleva, joka on muuten aika lailla lapsellinen, kun se on vähän tuommoista lattarauroista ja vaneereista tehty, niin se on pirun raskas vetää, että joku hieno laakeroitu systeemi olisi järkevämpi. Tietysti ilmajousinen auto, niin se vielä korkeuskin muuttuilee, jos on bussit täynnä niin kuin kuvaajalla, niin se on 20 senttiä korkeammalla, ja nyt kun se on alhaalla, niin se juuri tollain roikkuu, mutta tässä on laatikoissa tämmöistä pikkutarvetta, mitä aina kilpailussa tarvitaan nopeasti, saksia ja lekaa ja systeemiä. Ja siinä on vähän VR40 lasinpesuaineita ja siellä on sitten kaikki loktaitit, tiivisteliimat, popniitit, ruvit, reikäpannat, pultit, teipit. Kemikaaliosastolta löytyy jarrunesteet, vaihdelaatikkoöljy kahteen vaihtoon, moottoriöljyt kahteen vaihtoon, jäähdytysnesteet. Aika paljon täytyy olla tavaraa. Sitten on taempana on enemmän työkaluosastoa. Tuossa on nippusiteet, paineilmakella tulee tosta, se kääntyilee tuossa, tämän saa vettää tästä pihalle. Ja tonne mahan alle on tietysti kaikkia lykitty. Tuolla on tommoset työkalupakit, me sanotaan niitä VRC-pakeiksi, niissä on pulttipyssyt ja
porakoneet ja hylsysarjat ja ruvarit ja tietyn kokoiset kiintolenkit ja systeemit, että ne tulee niin kuin molemmille puolille autoa aina kilpailuissa, että semmoiset perustyökalut, mitä tarvitaan, niin löytyy noista pikkupakeista ja tuosta etuloorasta, ja sitten jos tarvitaan jotain erikoisempaa juttua, niin tää on aika kattava tää pakki, että täältä sitten löytyy monenmoista systeemiä. Siinä on myöskin vetolaatikostoa, missä on pikku porakärkiä ja sähköyleismittari ja sun muuta. Niin. Tuolla on sitten pari kappaletta sammuttimia tuolla mahan alla, ja sieltä alkaa näkyä noita sinisiä laatikoita. Meillähän on tosi paljon varaosia tuohon Fiestaan, niin nämä on kaikki nimetty nämä laatikot, että on sähköosat erikseen ja moottorin osat erikseen ja näin poispäin. Katsotaan niitä toiselta puolelta vähän sitten lisää. Mutta kyllä todella harvoin me joudumme kilpailuissa keneltäkään mitään lainaan. En muista semmoista tilannetta, että kyllä tässä vuosien saatossa melko kattava on niin kuin tullut tuosta tarvikepuolesta ja työkalupuolesta. Sitten niin sanottu peräaukko. Sitten nyt puuttuu ajosillat. Ne on tuossa ramppien päällä, niin kuin kuvasta näkyy. Ja siinä on bensapytty. Eli ajosillat otetaan tähän alas. Vinssin koukku on tuossa, joka tulee vaihdelaatikon tukirautaa Fiestan alle. Ja vinssillä vedetään auto kyytiin tänne takatilaan. Nokka menee tonne alle. Tuossa ylemmässä paketissa, niin tuossa on teltta tuolla liinalla kiinni. Sen tuolla etupuolella on 8 rengasta, vararengasta vanteineen siellä. Ja täällä on katossa ja seinillä, niin tuolla on vasemman puolen lokasuojat ja kyljet, etu- ja takapuskurit, oikean puolen lokasuojat, kyljet, teltan painot, hienot rautaklunssit, täytyy muistaa esitellä, kylveni Eero ne meille teki joskus. Tuo takana on myöskin, taitaa alkaa vähän olla tummaa, niin tuolla on tommonen hylly, missä on pöydät, ja siellä on sitten tosi paljon erilaisia alumiinipeltejä, verkkoja, muoveja, kaikkia semmosia tarvitaan tuolla kilpailuissa, kun tulee rikkoontumisia, niin osaa esimerkiksi esitellä ne puskureihin valmiiksi leikattuja uusia verkkoja, minkä saa sitten vaan niitata paikoilleen. Täällä takatilassa myöskin, eipäs tässä kuvassa kyllä nyt näy yhtään mitään, mutta tuolla on varavaihdelaatikko, tuossa on varanavat, kaikki auton navat, missä on pyöränpultit valmiiksi paikallaan, niin löytyy. Takatilassa myöskin, niin molempiin päihin olevat varaperät löytyy. Siitä on etuperä ja takaperä. Ja siinä on lukot ja kaikki on paikallaansa. Ne on ihan ja perän tumpit, niin ne on asennusvalmiit systeemit. Tosi paljon on itse tehty nytkin tuohon Fiestaan, niin kuin se tuli hyvillä varaosilla Perkikseltä, mutta me on vielä entuudestaan lisätty sitä, että esimerkiksi just noin navat, mitkä nyt ei kuvassa näkynyt, mitkä on tuo etutilassa, niin kaikki on tehty ja sovitettu sillä lailla, että jos mitä tahansa tulee häiriöä siihen osaan kilpailussa, niin pystytään vaihtamaan koko napa esimerkiksi. Täällä näkyy sitten näitä sinisiä pakkeja, mistä mä puhuinkin. Katsotaan tuosta vaikka tommoseen pakkiin. Ensin, missä on moottorin osa, tahto ja vesiletkut, öljyn suorattimet, niin täällä löytyy jokainen ahtoputki ja moottorin moniurahihnat ja öljyn suorattimet, polttoaineen suorattimet ynnä muut tarvikkeet. Täällä löytyy kaikki tukivarret, raidetangot, vetoakselit, bensapumput, akut, kaikki auton anturit, sähköosat, että kyllä siellä tavaraa on aika paljon. Täällä on kompura ja kaasupullosysteemit, mitkä toimii sisällä noin lieret, mennään niitä kohta kattoo. Tuossa paikassa, niin siinä on aina aggregaatti vielä varalle, jos tulee kilpailuissa sähköjärjestelmää jotain häiriöä, niin olemme omavaraisia, että pystytään sitten myös oman sähkön varassa toimimaan. Tässä sisälle kävelle se tuli vielä mieleeni, että esitellään nyt oikein, että auto tosiaan köytetään liinoilla molemmista pyöristä, edestä ja takaa päin tulee veto. Tässä on myös tämmöiset kahvat, jolla saadaan linja-auton ilmajouset takaa tyhjennettyä, että lastauksena ajaksi saadaan perä pudotettua alas, niin siinä on semmoiset systeemit. Mennään käymään sitten tuolla sisällä, katsotaan
Ei tää niin kasosen näköinen täältä ole. Tuossa on heti ensimmäisenä jääkaappilokero, mihinkä saa kylmää ja vissyä pistää. Siinä on kuljettajan paikka. Penkki on jostain Starcraftista joku siihen pistänyt joskus. Niin ihan todella hyvä tää on tien päällä ajaa tää auto. Että yllätyin itsekin, olen mä kuorma-autolla jonkun verran ajanut, mutta linja-autolla en ole ajanut metriäkään ikinä, niin yllätyksenä tuli itsellä, että tämä on niin hyvä tien päällä ajaa ja menee pehmeästi. Ainoa kehitystyö, mikä tehtiin, niin oli jollain reisulla Junnilan Antti veisteli tommosen hienon kiilapalan tohon, kun mun väsy jalkani, kun piti kaasua pohjassa, niin nyt ei ole vähän tuossa palikkaa tommosta, niin jaksaa pitää kaasua pohjassa. Tämähän on hyvää opettelua, kyllä kaasun pohjasapitoon, kun kisoihin menee, kun ehkä Ouluunkin laske 8 tuntia urku auki tälle, niin se käy työstä. Tässä on yksi istuin, missä voi joku istuskella ja kuskin kanssa höpötellä sitten. Siinä on pöytäryhmä, siinä voi 4 istua ja pöytä putoo myös alas, että siitä saa sängyn, mutta lyhkänehän se on, niin kuin kaikki tietää, niin mieluummin se on vähän tämmöisille meikäläisen kokoisille pykmeille tehty ja siinä on. Pikkupojan istuin, hän on siinä aina omalla paikallansa. Tuossa on sohva tuolla puolella ja täällä on sohvan alla säilytystilaa. Sinne saa tavaraa ja siellä joskus saarenveiskan tyynykin oli, niin hiiri söi siitä tyynystä itseänsä läpi. Että ne tässä vähän osasana riasana ollut, että ne tahtoo täällä aina vähän juhlia pitää. Siinä on lataustelakat, missä saadaan ladattua noi radiopuhelimet, joilla pidetään yhteyttä kilpa-autoon ja huollon välillä, niin siinä on aina puhelimet ja radiopuhelimet, kaikki latinkisa. Kahveenkeittovehkeet, täältä pitäisi löytyä vetenkeittovehkeet ja jääkaapit, mikrot. Aika hyvin täällä on säilytystilaa, siellä on energiajuomia ja meidän emäntä on tarkka noita aina pistää, niin on veitset ja haarukat ja systeemit omissa lokeroisansa ja siellä vähän grillaustarvikkeita. Katsotaan, onko jääkaapissa mitään homehtumassa. Ei siihen pahasti ole metkurustia, sinne on vähän jäänyt. Siinä on lippalakkeja. Mulla on tietysti aina monta eri lippalakkia kilpailuissa, mitä mä oon sopinut, että niitä pidetään päässä. Eri televisiohaastatteluissa, niin lakit on siinä valmiina, että siitä vaihdetaan päivän mittaan. Keittolevysysteemit täällä. Ja hyvin on tilaa kyllä. Sitten takaosastolla, niin tässä on 2 sitten ihan täyskokoista sänkyä, vasen vähän on lakanat, näin mä jäänyt Henriltä siihen tollain huonosti, mutta siinä on täyskokoiset sängyt tuossa oikealla ja vasemmalla puolella, niiden alla on sitten vielä tietysti tilaa, pikkupojan potat ja fiestan varat, turpot sun muut ja molempien sänkyjen alle saa tavaraa laitettua. Sitten tuolla takana ylhäällä, niin siellä on niin sanottu isännän paikka sitten. Me ollaan aina emännä ja pikkupojan kanssa siellä. Toi taitaa olla 180 leveä toi sänky, tai siis syvä tässä suunnassa. Leveyttä on reilusti, taitaa olla 2,5 metriä, mitä tää linja-auto nyt sitten onkaan leveeni. Täällä on sitten vielä tommonen kaappi tuossa, missä on mun kypäräkassini ja ajopukuni ja kenkäni, ja siellä on vähän semmosena henkilökohtaisena tavarapaikkana aina mun omille tavaroilleni. Semmosta, mutta kyllä täällä vaan köllötellä kelpaa ikkunoista. Näkee pihalle, vaikka ne vähän tommosia sameita onkin, kun ne on tosiaan teipattu tommosella, että ulkoahan nää näyttää ihan tänne sisälle, ei näe ollenkaan, mutta kyllä niistä silti ulos näkee, niin semmonen tää sisältä on bussi. Kyllä tällä on tuhansia kilometrejä taitettu tien päällä matkaa ja erittäin hienosti se on meitiä palvellu. Nyt meni kytkin letku poikki, nestepilli poikki sieltä, niin semmoinen oli ongelmana tuossa jossain kohtaa, mutta muuten niin ei suurempia remontteja ja pahasti tämä ei ole märäntynytkään runkoistaansa. Vilpolan Santeri niitä joskus vähän hitsaili ja ne pitäisi nyt olla kyllä aika lailla hyvässä mallissa. Jarrut on hyvät ja vaihteistot ja perät ja systeemit pelaa eikä ujalla mitään, niin mikä siinä. Että kyllähän se joskus vähän mielessä on käynyt, että olisiko tämä heittänyt sisältä tyhjäksi ja rakentanut uusiksi näitä sisätiloja, johon nämä vähän ehkä tämmöisiä Kroponikkarin tekemiä, jos noita listoja ja kulmia tarkkaan kattelee, mutta tällä rahalla sä et tämmöistä voi sanoa, että ei mitään valittamista homma käy ja paljon on tien päällä oltu tälläkin. Niin. Meillähän on sitten tähän lisäksi vielä se Soliferi asuntovaunu, missä on 7 majapaikkaa, eli huoltomiehethän nukkuu siellä, tuo perällä nukkuu
pari huoltomiestä ja meikäläinen perheineen ja sitten siinä Soliferi majavaunussa, mikä on matkailu siis tuosta normaalista asuntovaunusta tehty, tyhjennetty kanssa sisältä ja tehty sinne 7 sänkyä, niin se vedetään sitten aina kisapaikoilla ja äijät saa siihen krompata ja nukkua rauhassa, niin, tässä ei ole niin kova härdelli, että tämä on paremmin semmoisena asemapaikkana, missä kahvetta keitellään ja aamupalaa syödään pöydän ääressä ja tässä sitten insinöörismiehet saa istua pöydän vieressä aina ja siinä tietokoneitansa käyttää ja saa ne tuossa latinkin ja näin poispäin, niin semmoista. Eipä kai tässä sen kummempia. Kai mä pakkailen viimeisiä tavaroita kyytiin ja ruvetaan valmistautumaan Kouvolan SM-osakilpailun testaukseen ja siinä lähdetään taas bussilla 4 tunnin ajomatka, niin kyllä se tässä mennään ja mukavahan tässä on aina ihmisten kanssa puhua asioita, jotka kyytissä on ja kyllä tämä hienon näköinen yhdistelmä tien päällä, kun tämä vastaan tulee, niin ei siinä mitään. Kiitoksia, kun katsoitte video. Muistakaa tilata kanava ja lyökää kommenttia tuleen, että mitä haluatte nähdä, niin tehdään video. Tätä tehdään kaikkien mieliksi. Niin ei mitään. Kiitoksia kaikille ja palataan aiheeseen. Morjes!